Mä olen entinen lampuri, maanviljelijä ja omassa työssäni sattui tapaturmat. Ensimmäinen tuli lokakuussa 2008, kun oltiin uutta navettaa rakentamassa ja laitettiin liimanpuupalkkeja sinne ovenlyötyspalkkeja päälle ja ei sitten riittänyt vauhti tikkailla, vaan astuin sitten puola ohitte ja putosin 3,5 metristä noin suurin piirtein selälleni kivikkoon ja sieltä tuli sitten perästä se asennan palkki, mitä oltiin laittamassa, se putosi sieltä sitten rinnan päälle, se painoi arviolta noin 100 kiloa. Silloin oli kanssa vintti pimeänä jonkun aikaa, mutta ei siihen osannut kiinnittää huomiota, että kun seuraavan kerran sitten kun tajusin, niin siinä oli tää kirvesmies mun vieressä ja toni mua siinä hereille ja ensimmäinen oli muistikuva, kun avasin silmät on, että toimikohan mulla jalat. Sattui ajan pirusti silloin selkään, mutta siinä meni hetki aikaa, niin kyllä kai niissä veri alkoi sitten kiertää. Ja sitten käytiin sitten siinä syömässä ja iltapäivällä jatkettiin töitä, kun ei siinä sen kummemmin ollut sitten vaivoja. Nyt sitten on tietysti tullut selkeitä ajatuksia, tai siis sen Epsun kanssa, että mullahan on 2 kuukauden mittainen muistiaukko siinä ensimmäisen ja toisen tapaturman välissä, ettei sen valokuvista mitä on silloin otettu, en pysty sanomaan mitä silloin on tehty, tai no tiedän missä ne on otettu, mutta en tiedä missä vaiheessa vuotta tai silleesti. Sitten toinen sattui silloin 16. päivä joulukuuta 2008, mikä oli se viimeinen sitten niitti tälle hommalle, että oli elukoita ruokkimassa ja kumarun kärrystä nostamaan rehua. Ja samalla kun nousi ylös, niin sieltä sitten ruokintapöydän parreulilta hyppäsi pässikaritta ja siihen ilmalennon seurauksena törmättiin toisimme, kun nousi ylös ja hyppäsi valmiiksi, niin se osui mua oikealle puolelle kasvoihin ja mulla sitten pää kääntyi vasemmalle ja ylös. Ja seuraava muistikuva on, kun heräsin sitten maasta mä olin kaatunut siihen kärryn aisojen väliin ja rillit oli alimaisena ja vasen käsi ja sitten oli minä ja sitten oli se karitta ja siinäkin on sitten luultavasti pää upsahtanut betonilattiaan. Vasen käsi oli sitten kipeä, eikä mä menin sitten sisälle, niin on kai tästä jäljestä päin sitä ollut ajatus siinä, että niin tulee ihmetellyt, että mitenkään mä olin niin kauan kuin ihan normaali iltapäivän ruokinta elukoille, että jaettiin säilörehu, mutta no sillä rupesi illalla sitten kättä pakottaa niin paljon, että mä luulin, että se on murtunut, eli mun tää vasen käsi. Kävin sitten seuraavana päivänä työterveyslääkärissä ja kuvattiin, mutta ei siinä ollut sitten mitään murtumaa, vaan se oli sitten vasemman käden venähdysvamma ja sain 8 päivää sairauslomaa siitä. Ja 4 päivää siitä törmäyksestä alkoi niin jumalaton niska- ja päänsärky, että mä oikeasti kuolen. Se oli jotain käsittämätöntä se olotila, mikä se oli. Ja se oli se 2008, no enkä mä sitten tajunnut tietysti lähteä mihinkään, kun mulla oli valmiiksi sairauslomalla. Ja se meni se joulukuu oli sitten hyvin rauhallista, se loppujoulukuu oli, mä oikeastaan olin tietokoneella ja etin mistä mikäkin johtuu ja sain sitten diagnoosi, että mulla on toi aivokalvon tulehdus ja sitten kun se ei mennyt vieläkään ohitte, mä sitten 5. päivä tammikuuta olin käynyt sitten päivystyksessä ja sain sieltä sitten normaalit tulehduskipulääkkeet ja verikokeet ja eikä nyt ollut mitään niin sitten verikokeissa eikä muutakaan ollut. Ja pikkuhiljaa sitten rupesi hermo kiristyä kaikesta eniten ja vähän kerrassaan ja sitten oli työterveyshuollon tilakäynti, mikä kuului tähän Melan järjestämään juttuun. Ja siellä mä silloin valittelin sille työterveyshoitajalle vasenta kättä, kun se ei oikein toimi, että kun ei pysty puristamaan ja nostamaan ollenkaan, että se on särkeä kättä niin aivan älyttömästi. Ja se sitten mulle sanoi, että siinä on peukalojänteen rasitus, että se menee leppuutamalla ohitte ja saatiin sitten jo elukat silloin sisälle vähän myöhässä, että on 2009 ja mä ajattelin, että mä pidän vuosiloman siinä sitten joulu-tammikuun vaihteessa tammikuun puolella.
Ja eikä se mennyt sitten lepuuttamalla ohitte ja se alkoi käymään sitten entistä kipeämmäksi. Se meni lopulta niin, että multa niin kuin halvaantui tuo vasen rintalihas. Ja niin kuin on päässyt paalin päälle sitten könyämään ja sitten ei muuta kuin lääkäriin ja terveyskeskukseen ja tulehuskipulääkkeitä lähetä sitten fysioterapiaa ja kun ei sekään osannut sanoa, että mikä johtuu mistäkin. Ja kerkesin käymään 3 kertaa siellä fysioterapiassa, niin ei sitäkään ollut hyötyä. Ihmettelisi jumpparilta, kun he ongelmat yhtään häviä, vaan päinvastoin menee huonommaksi. Ja sitten mä sain silloin syvälämpöä sitten, se oli infrapuna vai mikä lienee laite olikaan tuonne olkapäähän ja niskaan ja se oli aivan käsittämätön, kun se oli semmoinen hikiryöpy, mikä mä purskailin hikeä sen käsittelyn jäljestä, että se sattui aivan älyttömästi. Ja se sitten noita mun niskoja kokeili ja kysyi, että onko mä ollut autokolarissa, että niska tuntuu ihan kolariin niskalta. Ja silloin sitten naksahti, se oli kuin salamakirkkaalta, että naks, että mullahan on se tapaturma, silloin se viimeisin tapaturma. Ja siitä lähti sitten asiat pikkuhiljaa etenemään ja ei näkynyt röntgenkuvissa eikä muuten mitään. Ja sitten pääsi erikoislääkärille keskussairaalaan TOS-potilaana. Siellä oli sitten herännyt ensimmäisiä epäilys AV:stä. Sitten pääsin neuronpolille potilaaksi. Se oli kyllä silloin jo syksyä ja neuropsykologiset testit meni miten sitten ne meni ja päänkuvissa ei näkynyt mitään, koska ensimmäinen päänkuva otettiin sitten 2 vuotta tapaturman jälkeen. Ja sitten sain joululähes 2010 keskivaikea kautta vaikea aivomadiagnoosin siihen lääkityksen ja kävin sitten fysioterapiassa silloin tammikuussa taas yksityisellä. Olin noilta niskasivustolta lukenut, että OAMT-terapeutit on hyviä. Kävin sitten itse maksavana siellä ja ensimmäinen oli OAMT-terapeutti, sanoi, että hänen niskaan koske ongelmaankaan ennen kuin tietää mikä on vialla, koska se oli ihan selkeä yläniskavamma. Ja sitten sain keskussairaalan lähettilä, pääsin neuropsykologille. Sekin oli semmoinen, että mä jouduin itse maksaa puolet, kun pääsin sen joku harkeen, mä muista tarkemmin sitä asiaa, mikä se oli, mutta kun oli lausunnossa luki, että vakuutusyhtiön kustantamana neuropsykologista kuntoutusta, mutta vakuutusyhtiö ilmoitti, että ei he kuntouta, ja silloin Kela vetäisi vakuutusyhtiön päätökset, ja hekään ei kuntouta. Kaupunki oli sitten suostunut loppujen lopuksi maksamaan sen, mutta sitten ja sittenhän oli niin, että mä pääsin Äänekoskelle tuohon Riitan luokse Nepsylle, se oli kaikkein lähin. Ja siellä Riitta auttoi sitten asioita paljon eteenpäin. Sieltä tuli sitten synapsiat ja muut ja sieltä sitten keskussairaala maksoi sitoumuksen 3 viikoksi synapsia, eli Käpylän kuntoutuskeskukseen nimenomaan puolueettomaan työkyky ja työ- ja toimintakykyarvioon. Olin siellä 3 viikkoa sitten silloin 2011 ja siellä oli sitten heräs epäilys vaikeasta yläniskavammasta ja synapsian lausunnolla pääsin sitten keskussairaalan maksusitoumukseen Vantaan magneetin kuvauksiin ja sieltähän sitten löytyi. Sehän oli se lausunto melkein 4-sivuinen, yli 3-sivuinen lausunto joka tapauksessa kai muistaakseni. Siellä oli sitten kaiken näköistä vikaa, että siellä oli osittainen nikavan siirtymä ja revenneet nivelsiteet ja Whiplash-luokituksen mukaan niin oli 3. ja 4. välissä, että 4 vaatii kiireellistä hoitoa ja 3. oli, että on reilusti näkyviä vammoja eli siihen väliin. Ja ei ollut muuta sitten neuronpolilta sai silloin 2011 vuoksi sitten joululahjaksi sitten vaikean niskavamman ja se loppui sitten siihen. Neuropoli laittoi mut sitten kun mitään ei ollut tehtävissä tälle vammalle heidän mielestään, niin pysyvästi työkyvytön lausunnolla terveyskeskuksen
asiakkaaksi kipulääkejusteerausta varten, niin se oli silloin keväällä 2012. Mä sain sitten sosiaaliturvan muutoksenhakulautakunnan yksimielisellä päätöksellä kansaneläkkeen niin kuin periaatteessa 1.3. lähtien, ja olisin ollut oikeutettu siihen jo silloin heti sen ensimmäisen sairauspäivärahakauden loputtua. Ja nyt on sitten onnellisesti, taikka no mitenkä sanotaan, niin kansaneläkkeellä. Nyt ei tietysti tulot riitä enää mihinkään, kun vuokra on ja aika korkea ja eläke on pieni, ja nyt niin kun näkee, että tämä irtaimisto on vähän kerrassaan hävinnyt, että saa vuokrat on maksettua. Kun tuli ensimmäinen AV-epäily, silloin loppui yhteistyö ja ilmoitettiin, että on ollut pelkästään venähdysvamma vasemmassa kädessä, joka on korvattu. Ja siitä se lähti se valutusprosessi liikkeelle silloin 2010 kesällä. Että eihän silloin Kelakaan mulle maksanut päivärahoja, se katkesi sieltäkin maksu hetkeksi aikaa, kun lausunnossa luki, että työtapaturma, niin Kelan mielestä vakuutusyhtiön olisi pitänyt maksaa, ja vakuutusyhtiö sanoi, että vasemman käden venähdysvamma on korvattu, että sitä ei enää ole. Vakuutusyhtiön kanssa on edelleenkin sitä mieltä, että mä olen täysin työ- ja toimintakyky. Samoin vakuutusoikeus on sitä mieltä, että työkyky ei ole alentunut tarvittavaa 2/5. Eli mä olen vakuutusoikeuden ja vakuutusyhtiön mielestä täysin kykenemään hankkimaan omalla työllä toimeentulon entisissä tai vastaavissa töissä. Korkein oikeus ei myöntänyt tapaturman osalta valituslupaa, joten vakuutusoikeuden päätös jäi voimaan, ja nyt sitten sain saman asianajajan, joka teki valitusluvan KKO, niin aloitti tämän valitusprosessin uudestaan, ja nyt on lähtenyt uudet hakemukset sitten taas vaihteeksi vakuutusyhtiöön lisäselvitysten ja lisälausuntojen varjossa, mitä tässä nyt on tullut sen jälkeen vastaan. Kun vakuutusyhtiö Maatalousyrittäjä eläkelaitos eli MELA, jonka toiminnasta pelkästään valtio rahoittaa 75% toiminnasta, ja hallituksessa istuu eri ministeriöiden edustajia ja myös Maataloustuottajan keskusliiton puheenjohtaja ja MELAn hallituksen puheenjohtaja, joka valvoo, että MELA tekee oikeudenmukaisia päätöksiä ja valvoo MELAn toiminnan linjaa. Senkin maatalousyrittäjän ja Maataloustuottajan keskusliiton puheenjohtajan mukaan MELA on tehnyt oikeita päätöksiä ja tulen saamaan MELAsta oikeudenmukaisen päätöksen. Ja näin tässä sitten on oikeudenmukainen päätös tullut muiden mielestä kuin hoitavien lääkäreiden tai tutkittavien lääkäreiden mukaan. Mulla on 13 erikoislääkärin lausunto pysyvästä työkyvyttömyydestä, ja kaikki ovat sitä mieltä, että vammat johtuvat tapaturmasta, eikä niin kuin vakuutusyhtiö sanoo, mulla on joku muu kiputila tai sairaus, taikka sitten tapaturmasta johtumattomista syistä on vakuutusyhtiön perusteet. Vakuutusyhtiö sitten ilmoitti, että jospa mulla olisikin sillä tavalla lainausmerkeissä päässä vikaa, että olisin psykiatrian tarpeessa, ja he ilmoitti, että he maksaa psykiatrilla käynnin, ja sitten mulle Neuronpolilta laittoivat sitten keskussairaalan kautta heidän psykiatrisille polille lähetteen, ja sieltä tuli sitten, olin 1,5 tuntia psykiatrisen poliklinikan ylilääkärin haastattelussa, joka sekin oli pelkästään se, että ei ole niin sanottua psyykkistä vammaa, vaivaa, vaan kaikki johtuu tapaturmasta ja tästä aivokontuusin jälkitilasta. Niin sen jälkeen sitten meni entistä huonommaksi. Vakuutusyhtiöistä tuli lausunto, että koska nyt ei ollut psyykkistä vikaa, niin asiat menee kannalta niin huonompaan suuntaan. Eli olisivat ehkä saattaneet
jos olisin ollut mielenterveyspotilas, niin myöntää työkyvyttömyyseläkkeen sitä kautta, mutta koska en ollut, niin asiat meni vaan vaikeammaksi. Sitä paitsi, ja vaikka ne lupasivat mulle korvata sen käynnin siellä, niin eihän ne maksanut mulle kuin pelkästään taksin omavastuu Kela-kyydistä, eli Kela maksoi jotenkin suurimmaksi osaksi, ja sitten sen polikäynnin, mutta avustajan kustannuksia ne ei maksanut ollenkaan, vaikka lupasivat maksaa kaiken kustannukset, mutta eipä ne maksaneet sitä. Sitä en muista, koska mä siellä kävin